Hei, hyvää iltapäivää minunkin puolestani. On Niko Flink ja tutkijana työskentelen THL:ssä. Ja tällä hetkellä olemme sellaisessa vaiheessa päivää, että meillä on tämmöinen noin puolen tunnin mittainen esitys tässä tiedossa ja sen jälkeen pidetään pieni porinatuokio varmaankin nyt näistä puheenvuoroista. Hyvä. Ja Elina, esittele itsesi. Joo, mä oon Elina Aaltio ja tosiaan nyt sitten siirtynyt THL:stä Jyväskylän yliopistoon tohtorikoulutettavaksi, eli teen tosiaan väitöskirjata mallivaikuttavuudesta, mutta edelleen myös vierailevana tutkijana THL:ssä, koska aineistoni, jonka keräsin tuossa viime vuonna tämän mallin pilottikunnista, niin on siis THL:ssä, niin käsittelen sitä siellä. Ja ehkä meidän esityksen pointtina on tänään sellainen, että käydään hieman yleisiä vaikuttavuustutkimuksen näkökulmia. Me ajatellaan tässä nyt tämän esityksen puitteissa systeemistä mallia tällaisena interventiona, laajana toimintamallina, jonka vaikutuksia asiakkaiden elämään pyritään tutkimaan. Sen sijaan, että lähdettäisiin nyt yksittäisiä tutkimuksen tuloksia tai aiemmin tehtyjä tutkimuksia esittelemään, niin otetaan enemmän tämmöinen isommalla pensselillä tämmöinen katsaus siihen, että minkälaisten kysymysten ääressä ylipäätään toimitaan, ja sitten löydätte lähteistä ja tuolta lisämateriaaleista sitten yksityiskohtaisempia tuloksia, ja Elina kertoo varmaan sitten osaltaan myös myöhemmin sitten omasta työstään tarkemmin. Mutta lastensuojelun vaikuttavuus on siis lähtökohtaisesti, se on eettinen velvollisuus, ja se on asiakkaan oikeus. Et tässä on tämä ylisosiaalineuvos Kanaojan sitaatti tämän vuoden puolelta tästä lastensuojelutyön kehittämisen raportista, ja siinähän todetaan, että lastensuojelun vaikutusta ja vaikuttavuuden seuraaminen ja arviointi on eettinen kysymys. Ja silloin, kun yhteiskunta on laintasoisesti antanut organisaatiolle vastuun järjestää palvelut ja muun avun lastensuojelun tarpeessa oleville lapsille, nuorille ja heidän perheilleen, sekä antanut samalla oikeuden ottaa lapsen tai nuoren huostaan, niin tähän vastuuseen kuuluu aina myös jonkunlainen vastuu siitä, että seurataan sitä, mitä se toiminta aiheuttaa. Ja jos Elina vähän ihan muutaman sanan sanot näistä vaikuttavuustutkimuksen käsitteistä, niin jatketaan sitten. Mä käännän vähän, kun mä en näe tätä. Joo, eli muutama käsite. Eli siis jos lukee kansainvälisestä kirjallisuudesta vaikuttavuudesta, niin siellä käytetään effectiveness ja efficacy käsitteitä. Ja nämä on ehkä siinä mielessä hyvä ymmärtää, että tuo efficacy tarkoittaa nyt sellaista tutkimusta, jossa jotain uutta interventiota on tutkittu siinä alkuperäisessä kehittämisympäristössä, suojatuissa olosuhteissa, eli ei ole vielä siis välttämättä saatu näyttöä siitä, että se toimisi myös niin kuin tuolla kentällä laajemmin, vaan että se esimerkiksi saattaa toimia just nimenomaan siellä, missä se on alun perin kehitetty. No sitten effectiveness, vaikuttavuus, niin se tarkoittaa sitä, että interventiolla saavutetaan niitä tavoiteltuja tuloksia myös uusissa ympäristöissä, siellä ihan niin kuin elävässä elämässä monenlaisissa erilaisilla paikkakunnilla, eri organisaatioissa. Eli silloin vaaditaan jo enemmän siltä interventiolta, että se ei perustu siihen, että joku 5 tyyppiä jossain häknissä on onnistunut kehittämään ja toimimaan niin kuin todella vaikuttavasti, vaan että niin kuin myös uudet 5 tyyppiä tuolla ja uudet 5 tyyppiä tuolla ja niin kuin sadat ihmiset ympäriinsä Briteissä tai Suomessa pystyy myös tuottamaan niitä vastaavia hyviä tuloksia. Ja sitten vielä on oltu kiinnostuneita tästä kustannusvaikuttavuudesta, niin siinä tarkastellaan sekä vaikuttavuutta että sit niitä yksikkökustannuksia. Ja jos ajatellaan, että vaikuttavuuden arvioiminen on vaikeaa, niin tämä kustannusvaikuttavuuden arvioiminen on sitten vielä pikkasen vaikeampaa, koska silloin pitäisi saada vielä tietoa sosiaalihuollon yksikkökustannuksista. Ja keskusteltuani asiasta Pekka Rissasen kanssa THL Ruokalassa joskus viime vuonna, niin hän totesi, että se vasta vaikeaa onkin. Eli tavallaan kun esitetään vaatimuksia siitä, että jollekin interventiolle täytyy saada tutkimusnäyttöä sen vaikuttavuudesta, kustannusvaikuttavuudesta, se on tosi hyvä vaatimus, mutta se vaatii tosi paljon myös työtä tutkijoilta ja myös sieltä paikkakunnilta, missä sitten niin kuin tätä tietoa tuotetaan. Ja sitten lienee varmaan ihan selvä sanoa, että kun me puhutaan lastensuojelusta, niin lastensuojelun kustannusvaikuttavuuden aikajänteen määrittäminen on itse asiassa jo varsin monimutkainen kysymys, että joku interventio voi olla hyvin hintava tai hyvin halpa, mutta mikä sen vaikutus on sen lapsen elämään pitkässä juoksussa on sitten ihan
eri asia lähteä arvioimaan. Että silloin kun me puhutaan vaikuttavuudesta ja kustannusvaikuttavuudesta, niin pitää aina huomioida se, että me puhutaan myös sellaisesta, me puhutaan jostakin tietystä lastensuojelun toimesta, mutta me puhutaan myös isossa kuvassa siitä, että miten se toimi vaikuttaa koko elämään ja mahdollisesti muuhun palvelutarpeeseen, elämänlaatuun ja niin edelleen. Mutta. Joo, no niin, mä käyn tässä nyt muuta. Jos mä tuun siihen, niin se on helpompaa. Ota se toi. Kiitos. Hyvä. Joitakin kansallisia tuloksia nyt pilotista. Tämä on pohjustuksena sille, että ymmärrätte, että mitä edellytyksiä on myös itse sille tutkimuskohteelle, ennen kuin se vaikuttavuutta on järkevää ruveta tarkemmin arvioimaan. Tätä mallia siis pilotoitiin 2017-2018, niin silloin oli tiedossa niitä pilottitiimejä siis vähemmän kuin mitä nykyään. Eli silloin tätä pilotoitiin, tai tähän tutkimukseen osallistui 23 paikkakunnalta niin 40 pilottitiimiä, mikä kattoi noin 75% sen aikaisista viime vuoden keväällä tiedossa olleista pilottitiimistä ja paikkakunnista. Lisäksi me kerättiin aineistoa sosiaalityöntekijöiltä, kouluttajilta, pilotoinnista vastanneilta esimiehiltä, ja sen lisäksi oli sitten vielä haastateltu asiakkaita. Ja todella tiivistäen, niin työntekijät näki tässä mallissa potentiaalia, mutta uusi työskentelytapa ei kyllä vielä näkynyt siellä asiakastasolla, eli oltiin vielä aika ensivaiheessa, siinä vaiheessa, kun me ollaan kerätty tämä aineisto viime vuonna. Ja me vedettiin semmoinen johtopäätös muun muassa siinä meidän raportissa, joka on julkarissa luettavissa maaliskuussa julkaistu, että jos tämä malli halutaan onnistuneesti täysimääräisesti käyttöön, niin implementointiin on panostettava sekä kansallisesti että paikallisesti. Kansallisella tasolla pitää vielä kirkastaa niitä ydinelementtejä, jotta työntekijät ja kouluttajat tietävät, mistä tässä mallissa tarkemmin ottaen kyse ja mitä sen olisi tarkoitus olla, ei paitsi periaatteiden ja ideoiden tasolla, vaan ihan päivittäisenä asiakastyönä ja työyhteisön toimintatapoina. Ja sitten koulutusmateriaalin jatkokehittelyä toivottiin siinä kyselyaineistossa ja haastatteluissa. Ja sitten tarvitaan muuta toimeenpanotukea, että saadaan se organisaatio toimimaan siten, että se systeeminen asiakastyö on mahdollista. Ja näitä kaikkia asioitahan tässä Syty-jatkohankkeessa onkin nyt tänä vuonna kehitetty. Eli siis nämä olivat meidän johtopäätökset siinä vaiheessa, kun toi edellinen LAPE-pilotti kausi oli siis juuri päättynyt. Ja paikallisella tasolla siis se ei voi olla sen varassa, että työntekijät on koulutettu ja että työntekijät sen jälkeen osaisi toimia uudella tavalla, vaan siis koko käyttöönotto pitää hyvin valmistella. Siinä pitää olla muitakin kuin kouluttajat ja sosiaalityöntekijät mukana. Siellä pitää, tai sen tiimin kuuluvat työntekijät mukana, siellä tarvitaan sitä niin kuin väliportaan esimiehiä ja ylintä johtoa ja päätöksentekijöitä ja niin poispäin. Ja käyttäjät tarvitsevat jatkuvaa tukea ja ne asiakasmäärät todella pitää saada pienemmiksi. Tämä koski tämän mallin siis pilotointia. Sen lisäksi mä keräsin aineiston tämän mallin vaikuttavuuden arviointia varten 3 paikkakunnalta, joissa oli yhteensä 9 pilottitiimiä ja 9 kontrollitiimiä. Ja tämä aineisto on vielä siis analysoimatta ja raportoimatta, eli tässä vaiheessa ei ole vielä siis tutkimustuloksia esittää tästä empiirisestä aineistosta ensi vuonna sitten pitäisi olla. Mutta jotta ylipäätänsä jonkun intervention vaikuttavuutta on mielekästä arvioida, niin sen toiminnan pitäisi olla niin pitkällä, että se ihan selkeästi eroaa siitä vertailukohdasta, eli niin sanotusta service as usual-toiminnasta. Ei ole kauhean järkeä, tai siis ei ole kovin mielekästä arvioida jotain sellaista toimintaa, joka on ehkä nimellisesti erilaista, mutta ei käytännöissä, käytännön tasolla päivittäisessä asiakastyössä selkeästi eroa siitä perinteisestä sosiaalityöstä. Ja tämä on siis haaste sekä tutkijalle että näiden uusien toimintamallien kehittäjille. Miten kuvataan, että miten tämän olisi tarkoitus erota siitä niin kuin perinteisestä sosiaalityöstä, miten opetetaan työntekijöitä siihen, että ne omaksuu näitä uusia toimintatapoja, käytäntöjä, menetelmiä, uutta ajattelutapaa, orientaatiota, periaatteita, arvoja, ideoita,
Ja miten varmistetaan, että kun he ovat sen kertaalleen jossain niin kuin omaksuneet, niin sitten he niin kuin myös pysyy sillä valitulla tiellä, eikä puolen vuoden päästä ole takaisin niin kuin ajautunut siihen, missä lähdettiin. Ja tämä on haaste myös niille käyttöönottajille, koska heidän pitää omaksua ja ylläpitää uusia tapoja, ja heidän pitää luopua jostain niistä vanhoista tavoista, jotka ei ole enää tarkoituksenmukaisia. Noniin, eli siis me tarvitaan se ihan oikea interventio ihan oikeasti siellä käytännössä niin kuin pyörimässä. Sitten me tarvitaan tietoa niistä tuloksista, ja tämä on nyt se, mitä yleensä ajatellaan, kun puhutaan vaikuttavuudesta, että pitää olla niin kuin tietoa näistä vaikutuksista, näistä outcomeista, ja se on ehdottomasti tärkeää, mutta se ei vielä pelkästään riitä. Meidän pitää tietää, että mitä siellä tosiasiassa tehtiin. Ja sitten meidän pitää ymmärtää jotain siitä kontekstista, mitkä kontekstitekijät joko esti tai mahdollisti sen intervention toimimasta juuri sillä tavalla, kun oli tarkoitettu. Ja jos me havaitaan, että sillä interventiolla saadaan todella parempia tuloksia, niin sitten meidän pitäisi pystyä myös selittämään, että miksi näin on. Silloin meidän täytyy tietää jotain niistä mekanismeista, joilla juuri tämä esimerkiksi juuri tämä systeeminen toimintamalli tuottaa niitä parempia tuloksia. No niin, miten vaikuttavuus voidaan sitten osoittaa? No me tarvitaan tietoa asiakkaiden hyvinvoinnista tapahtuneista muutoksista, mutta myös siitä palvelusta, minkä vaikutuksen piirissä ne asiakkaat on ollut. Ja täällä lukee vaikutuksen piirissä juuri sen takia, että vaikka ne työntekijät olisivat täydellisesti koulutettu sen mallin käyttöön ja he olisivat omaksuneet niitä uusia toimintatapoja ja menetelmiä ja orientaatiota, mutta jos he ei oikeasti ehdi tapaamaan niitä asiakkaita, niin ei voi sanoa, että ne asiakkaat, joiden hyvinvointia mitataan, niin olisi ollut tämän intervention vaikutuksen piirissä. Sulla on joku termi, millä sitä kutsutaan psykologiassa. Niin siis kyse on tämmöisestä annos-vastesuhteesta, että jos on olemassa toimiva lääke, mutta sitä saa väärällä annoksella, niin se ei auta. Että myös tässä kohtaamistyössä niin joskus käytetty esimerkkinä sitä, että vaikka olisi täydellisesti ammattitaitoiset ja loistavasti huomioon ottavat ja kuulevat ammattilaiset, mutta jos he ei tapaa heidän asiakkaita, niin työ on todella vaikea olla vaikuttava. Joo. Eli tämä on tärkeä. Eli siis mallin täytyy olla toiminnassa ja sitten vielä asiakkaiden täytyy olla sen piirissä. No niin, sitten tämä vaikuttavuuden osoittaminen, siis tämä nyt tutkijan näkökulmasta, niin yleensä, jotta pystytään osoittamaan, että juuri nimenomaan tämä tutkimuskohde, juuri tämä malli on tuottanut ne paremmat tulokset, niin silloin tarvitaan yleensä se vertailuryhmä, joku ryhmä, joka ei ole juuri nimenomaan sen palvelun piirissä, ja se ryhmä voi olla siis jonkun niin kuin service as usual -palvelun piirissä, eli tämä ei tarkoita sitä, etteikö he olisi välttämättä minkään palvelun piirissä. Eli esimerkiksi siis perinteiset tiimit ja sitten systeemiset tiimit, tämmöinen koeasetelma. Ja sitten se, että miten nämä tutkittavat valitaan siihen, niin voi olla satunnaistettu otos, tai sitten ehkä yleisemmin käytetään näitä kvasikokeellisia, koska voi olla aika vaikea satunnaistaa niitä asiakkaita näihin tiimeihin, jotka kuitenkin on luonnollisia tiimejä, toimii tietyllä maantieteellisellä alueella tietyssä organisaatiossa. Noniin. Ja sitten yhdellä tutkimuksella niin ei kuitenkaan vielä päästä vielä kauhean pitkälle. Eli vaikka mäkin olen nyt kerännyt sen mun aineiston ja sitten analysoin ja raportoin sitä ensi vuonna, niin en kuvittele, että pystyisin sen perusteella vielä sanomaan, osoittamaan, että tämä malli olisi vaikuttava. Tai siis tuloksistahan mä en vielä tiedä, mutta jos ne osoittaisi, että nämä pilottitiimit on tuottanut parempia tuloksia, niin se ei vielä riitä, vaan siis tarvitaan kuitenkin niin kuin useita yksittäisiä tutkimuksia, joiden tuloksia voidaan sitten yhdistellä, jolloin voidaan tehdä sitten parhaimmassa tapauksessa meta-analyysiä tai ainakin jonkinlainen narratiivinen systemaattinen katsaus. Eli idea on se, että vaikuttavuuden osoittaminen niin on pitkä useiden vuosien ja useiden tutkimushankkeiden yhteistulos. Mutta siis jostain tietenkin täytyy aloittaa. Se, miten nyt sit arvioidaan näytön vahvuutta, niin siis on tietenkin niinku, laadukkaampia ja vähemmän laadukkaampia tutkimuksia. Ja sitten on vielä erikseen se, että et kuinka suuri se itse efekti on ollut sitten siinä kyseisessä tutkimuksessa sillä kyseisellä interventiolla. Mutta
Tosiaan esimerkiksi siis Briteissä heillä on tämmöinen What Works Center for Children's Social Care, joka on perustettu muistaakseni vuosi sitten, niin aika tuore siis nimenomaan tämä lasten ja perheiden palveluiden yksikkö. Heillä on kyllä näitä muita What Works-keskuksia ollut jo pidempään. Nämä kerää tutkimustietoa erilaisten lastensuojeluinterventioiden vaikuttavuudesta, ja he myös tekevät itse tutkimusta juuri sen takia, koska yleensä näitä tutkimuksia on niin vähän, että jää paljonkin tietoaukkoja. Niin. Se, miten he arvioivat sitä, että onko jollain interventiolla, toimintamallilla, onko sen vaikuttavuudesta näyttöä, niin he arvioivat ensinnäkin tätä niin kuin kokonaisvaikuttavuutta, sitä, että tutkittu interventio saa eri tutkimuksissa systemaattisesti positiivisia tuloksia. Ja sitten he arvioivat vielä kunkin yksittäisen primaaritutkimuksen laatua. Ja laadukas tutkimus täyttää siis heidän arviointikriteereissään seuraavat kriteerit. Se otoskoon pitää olla vähintään 20 tutkittavaa kummassakin seurantaryhmässä tai kummassakin vertailuryhmässä ja kaikilla mittaushetkillä, eli siis seurantahetkellä pitää olla tai lähtötilanteessa yleensä pitää olla sit huomattavasti enemmän, koska siinä tapahtuu kuitenkin jonkin verran katoa, niin myös edelleen seurantahetkellä pitää olla noin 20. Sitten pitää olla käytetty validoituja mittareita. Sitten pitää olla koe- ja kontrolliryhmän vertailtavissa, ja se varmistetaan joko sillä satunnaistamisella tai sitten esimerkiksi kaltaistamalla tietyillä menetelmillä. Ja sitten kaikki tutkittavat mitataan riippumatta siitä, kuinka paljon he tosiasiassa ovat saaneet interventiota, ja sitten kato raportoidaan huolellisesti. Eli tässä on aika paljon kriteereitä, mitä pitää täyttää ennen kuin yksi tutkimus on todettu laadukkaaksi, ja sitten sen jälkeen tällaisia laadukkaita tutkimuksia pitäisi olla vielä useampia. No, tämä on kuitenkin ihan hirveän hankalaa, tämä lastensuojelun palvelujen vaikuttavuuden arviointi monesta syystä. Ja tässä on muutamia sellaisia arvioinnissa identifioituja haasteita. No, yksi on se, että näitä palvelut ja interventioilta puuttuu usein niin sanottu ohjelmateoria, joka kuvaisi, että miksi se palvelu saa aikaan muutokset, ja jota vasten voisi tulkita myös niitä ristiriitaisia tuloksia silloin, kun on kerätty huolellinen aineisto, mutta sitten havaitaan, että okei, tämä ei nyt sitten näköjään toiminutkaan täällä, vaikka se toimii ehkä tuolla, niin silloin voitaisiin ymmärtää esimerkiksi, että voisiko se liittyä jotenkin niihin kontekstitekijöihin, siihen mallin toimeenpanoon ja niin poispäin. No, interventioita kehitetään suojatuissa olosuhteissa, eikä ne kestä siirtämistä. Eli jos lukee noita kansainvälisiä journaaleja, niin siellä on ihan tosi paljon tutkimuksia, joissa on just tutkittu jotain yhden tietyn paikkakunnan itse kehittämää interventiota, ja siitä on julkaistu useampia laadullisia arvioita, ja ehkä joku tämmöinen efficacy-tutkimuskin on tehty, mutta ei ole pystytty missään osoittamaan, eikä ehkä edes yritettykään siirtää niitä tuloksia toiselle paikkakunnalle. Eli nyt vastaava tilanne olisi se, jos siellä sitä Hackney-mallia ei olisi ikinä yritetty siirtää siellä Englannissa uusille paikkakunnille, eikä tuotu Suomeen, mutta tässä tapauksessa siis Hackney-malli on lähtenyt matkaamaan maailmalle, ja nyt sitä voidaan sitten onneksi tutkia muuallakin kuin siellä suojatuissa olosuhteissa. Mallin noudattamista ei yleensä tutkita, eli tätä fideliteettiä, jolloin ei tiedetä, että implementoitiinko se malli tarkoitetulla tavalla. Otoskoot on usein pieniä, ja tutkimuksessa ei ole välttämättä käytetty tarkoituksenmukaisia hyvinvointimittareita, vaan tarkastellaan esimerkiksi vain palvelustatusta, eli esimerkiksi vain sitä, että onko asiakkuus päätetty vai ei, onko lapsi sijoitettu vai ei. Hyvä. No niin, sitten sä pääset puhunkin noista mittareista. Niin, siis kysymyshän on pohjimmilta vaikuttavuuden kohdalla siitä, että meidän pitäisi saada sellainen käsitys, että mikä auttaa ketä millä edellytyksillä ja miksi. Ja silloin niin kuin Elina kuvasi tällaista näkemystä tutkimuksen puolelta siitä, että mitä se vaatii noin niin kuin prosessina tutkimukselta. Mutta sitten se kysymys on vielä se, että kun me siirretään tämä kysymys lastensuojeluun, niin ollaan äärimmäisen monimutkaisessa toimintaympäristössä, sellaisessa palvelukentässä, joka, kuten esimerkiksi Pösön aamupäivän puheenvuorosta kuulitte,
operoi sellaisessa ristitilanteessa, paineisten elämäntilanteiden, monien palveluiden välillä, ja sitten ollaan vielä sellaisessa tilanteessa, että toimintaa ohjaa laki. Ja minä melkein olisin halunnut nimetä tämän vaikuttavuuden moniulotteisuus Diannin vaikuttavuuden pulmallisuudeksi. Meillä on periaatteessa helppo sanoa, että milloin lastensuojelu on vaikuttavaa. Se on silloin, kun lapsen etu toteutuu. Sitten jos me mietitään, että miten me mitataan se tai miten me se osoitetaan tai miten me tuotaisiin esimerkiksi sellaiselle tasolle, että meillä olisi paikkakuntakohtaista, maakuntakohtaista, koko maan kattavaa tilannetta, niin siinä alkaa tulemaan harmaaseen enemmän sävyjä. Tuossa nyt on nostanut tuon yhden tämän paljon käytetyn esimerkin siitä, että lastensuojeluasiakkuuden päättyminen, työntekijä arvio tilanteesta ja asiakkaan arvio tilanteesta voi olla samassa yhtälössä, niin kaikkia voidaan käyttää lopputulosmuuttujana, outcomeina, mutta ne yksinään antaa hyvin erilaisen kuvan siitä. Se, missä me nyt mennään, nyt kun ydinelementtien määritykseen on tulossa julkaisu, niin omalta osaltani tällä hetkellä Elinan kanssa kirjoitellaan sellaista katsausta tästä tutkimuksellisesta perspektiivistä, että mitä se nyt systeemisen mallin kohdalla voisi olla tällaiset soveltuvat menetelmät ja indikaattorit siihen, että vaikuttavuusasioita pystyttäisiin paremmin tutkimaan ja tuomaan myös asiakastyön osaksi. Lastensuojelun tehtävänä on siis asiakkaan elämässä tapahtuva muutos. Mutta mikä se muutos on silloin, kun työ perustuu lakiin, se on äärimmäisen laaja-alaista ja se vaihtelee. Et jos me ajatellaan ihan tämmöistä teknistä kysymystä, että jos meillä olisi organisaatio, jossa päätetään, että lastensuojelun vaikuttavuutta mitataan nyt tällä menetelmällä, niin millä todennäköisyydellä se mittari soveltuisi kaikkiin tilanteisiin, jos se lapsi on 1-vuotias tai jos se on 17, kenen mielipidettä siinä itse asiassa kysyttäisi? Työntekijän mielipidettä, asiakkaan mielipidettä, missä edellytyksissä asiakkaan mielipidettä pystytään kysymään, milloin asiakas on, pystyy sen luotettavasti antamaan, kysytäänkö vanhempia vai kysytäänkö lapsen, kysytäänkö se lakiperustaisesti, kysytäänkö se ihmissuhdeperustaisesti. Tämä kenttä on äärimmäisen monimutkainen ja kulmikas. Ja systeemisen mallin pilotoinnissa henkilökohtaisesti ajattelen, että yksi suurimmista mahdollisuuksista on se, että koska lastensuojelun vaikuttavuustutkimus on aika niukkaa, juurikin johtuen siitä, että kenttä on niin laaja. Tämä systeeminen malli tuo nyt semmoisia tiettyjä elementtejä ja tietynlaista sellaista jaettua ymmärrystä tähän työhön, että meillä on huomattavan hyvät mahdollisuudet ruveta tekemään laadukasta tutkimusta. Ei pelkästään semmoista tutkimusta, että me tiedetään, että tulee joku päätetapahtuma, asiakkuus päättyy tai hyvinvointia on mitattu jollakin välineellä, vaan myös sitä mekanismia siitä. Niin kuin esimerkiksi brittiläisen tutkimuksen puolella on nyt paljon panostettu ihan sen systeemisen tiimin toiminnan tutkimukseen ja siihen, että miten se välittyy sitten siihen asiakastyöhön, niin meillä on Suomessakin hyviä mahdollisuuksia nyt tähän. Mutta koska systeeminen malli ei itsessään ole tarkkarajainen interventio, se ei ole esimerkiksi masennuksen 20 kertaa kestävä tämmöinen kognitiivinen hoito, vaan se kattaa hyvin monenlaista toimintaa hyvin erilaisilla aikajänteillä, niin tämä ei tule palautumaan yhteen tutkimukseen eikä edes 10 tutkimukseen, vaan me tarvitaan joka tapauksessa monenlaisia lopputulosmuuttuja, monenlaista näkökulmaa siihen ja aina monien tietolähteiden käyttöä. Kun puhun lakiperustaisuudesta, niin en tarkoita sitä missään nimessä negatiivisesti, vaan se on se yksi työtä ohjaava elementti ja se on se, jos puhutaan organisaatiolähtöisesti, niin sekin pitää huomioida. Mutta sitten tietysti nyt kun systeemisesti mennään, niin tässä on hyvä myös ruveta miettimään sitä sen perheen, lapsen ja työntekijän näkökulmista. Tämä on siis jatkuva prosessi. Tänään ei ole loppuseminaari ainakaan niin kuin systeemisen mallin tutkimuksen osalta. Tämä on se alkuseminaari ehdottomasti. Tässä on paitsi, että me puhutaan siis vaikuttavuustutkimuksesta, siinä on monesti sellainen negatiivinen kaiku, että se liittyy jotenkin työn, että se on ylimääräistä työtä työntekijöille. Se voi esimerkiksi näyttäytyä sellaisena, että pitää täyttää joku lomake tai pitää tehdä jotakin ylimääräistä rekisteröintiä. Mutta siis siinähän on, loppujen lopuksi kysehän on työn käytänteiden ja niiden seurausten tutkimuksesta. Forrester, joka on systeemisen malli ja monen muunkin tämmöisen lastensuojelun kehittämishankkeen
tutkija tällä hetkellä tuolla Britannian kentällä, niin on tehnyt tuommoisen 2017 julkaissut tällaisen reflektioartikkelin viime vuosien kokemuksistaan siitä, kun on pyrkinyt laajentamaan tämmöistä vaikuttavuuden tai vaikutusten käsitteistöä omassa työssään. Ja hän on nostanut tällaiset yleiset edellytykset. Forrester puhuu siis, hän pohtii tuossa artikkelissa sitä, että onko sosiaalityöntekijä lääkäri, poliisi vai moraalifilosofi. Että hoitaako se, rajoittaako se, tekeekö se päätöksiä vai onko se kuitenkin tekemässä jotakin sellaista, missä se tekee molempia ja joutuu tekemään myös isoja ratkaisuja yksilön oikeuksien ja toisaalta yhteiskunnan vaikutusmahdollisuuksien välillä. Ja sitä taustaa vasten Forrester on kirjoittanutkin, että esimerkiksi laadukas palvelu itsessään on sellainen lopputulosmuuttuja, joka pitäisi aina olla mukana. Koska silloin kun me käytetään julkista kontrollia, niin palvelun laatu on niin kuin kiinteästi liittyy siihen. Mä toivon, että me tuossa seuraavassa puheenvuorossa mahdollisesti pääsemme jatkamaan tämän teeman ympärillä. Sitten toinen kysymys on, tämä on hieman korkealentoisempi. Vaikuttavuudesta oikeastaan pystytään puhumaan vasta siinä vaiheessa, kun me tiedetään, että ne palvelun käyttäjät on niitä, kenelle se palvelu kuuluu. Eli toiminta on silloin vaikuttavaa, kun palvelua käyttää ne ihmiset, kenelle se niin kuin on tarpeellista. Eli ei tutkita ihmisiä, jotka ei tarvitse palvelua, ja toisaalta ei myöskään tutkita sitä, että päästään tutkimaan nimenomaan koko sitä joukkoa, eli että ettei se valikoidu liikaa. Ja sitten kun mennään vielä mittareihin ja menetelmiin, eli siihen, että miten me määritellään, että miten me vaikuttavuutta osoitetaan, niin on olemassa tällaisia standardoituja mittareita esimerkiksi hyvinvoinnin tai jonkun toimintakyvyn ulottuvuuden osalle. Mutta sitten on myös olemassa tämä toinen vaihtoehto, että käytetään tällaista niin sanottua ideografista tietoa, eli asiakkaan määrittämiä tavoitteita, niin lastensuojelussakin vaikuttavuusarviona. Tämähän on aikuissosiaalityön puolella ehkä hieman helpommin lähestyttävä asia. Että me ajatellaan, että työ on vaikuttavaa silloin, kun se vastaa se asiakkaan tavoitteisiin. Mutta lastensuojelun kohdalla tässä tulee se pointti tietysti siitä, että me ollaan hyvin eri-ikäisten ihmisten kanssa ja välillä joudutaan tekemään myös sellaisia ratkaisuja, jotka ei ole helppoja. Tai voi olla niin, että asiakkaan asettamat tavoitteet on täysin ristiriidassa esimerkiksi lapsen yleisen edun kannalta. Ja silloin yksi vaihtoehto tämmöisen niin kuin vaikuttavuuden arvioinnista esimerkiksi asiakastyön osalla on se, että jos me käytetään jotakin tällaista kuntoutuskentältä tuttua yhteistoiminnallista menetelmää, esimerkiksi tämmöistä GAS, joka on nyt Forrester on siis pilotoinut tällaista GAS-menetelmää, joka on ollut Suomessa Kelan käytössä jo kauan, niin että jos me ajatellaan vaikka, että perheen kanssa aloitetaan siitä, että pohdittaisiin, että mikä meidän yhteinen tavoite on, ja sen jälkeen asetettaisiin portaat siihen, että milloin me on se saavutettu. Jos me saavutetaan se, niin miltä meidän elämä näyttää silloin, miltä se näyttää. Jos me saavutetaan se erityisen hyvin, miltä se näyttää, jos se jää vajaaksi. Että tämän vaikuttavuuden tutkimuksen kohdalla niin pitääkin käyttää monia metodeja. Ja yksi on näistä perhe- ja lapsikeskeisten tavoitteiden asettaminen ja niiden täyttyminen, joka on ollut viimeisen muutaman vuoden aikana tuolla brittiläisen tutkimuksen puolella enemmän esillä. Ja kovasti toivoisin, että se myös jossain vaiheessa meidän suomalaiseen ja nimenomaan systeemisen mallin tutkimukseen laskeutuisi, koska se sen teoria perustaa ja taustaan sopii erityisen hyvin. Ja sitten jos vähän yhteenvetoa siis siitä, että mitä me nyt sitten tarvitaan. Hirmuinen määrä työtä, hikeä, kyyneleitä noin niin kuin tutkijoiden puolelta. Yhteistyötä tietysti kentän kanssa tiiviisti. Et vaikuttavuustutkimus ei voi olla sellaista tutkijalähtöistä, norsunluutornilähtöistä, vaan sen pitää olla jotakin sellaista vuorovaikutteista, missä on käytännön työtä tekevät ihmiset vahvasti läsnä. Sieltä on nyt todellakin se lastensuojelun toimintamalli ydinelementtien paperi tulossa, joka antaa hyvää perspektiiviä siihen, että voidaan tämmöisen niin kuin teorialähtöisen tutkimuksen tavoin lähteä miettimään, että mistä se vaikuttavuus syntyy ja mikä se on. Siitä allekirjoittaneen ja Elina osalta on katsaus tulossa nyt sellaisiin asiakastason menetelmiin, joita kansainvälisessä tutkimuksessa on käytetty. Ja jos tämä teema ylipäätään kiinnostaa, tämä vaikuttavuustutkimuksen pulmallisuus noin niin kuin asiakastyön kannalta, niin siihen jonkun verran
sitä sivutaan myös siinä julkaisussa sitten. Toivomme, että sen saamme tuohon ensi vuoden alkuun painosta pihalle. Ja sitten jos empiirisen tutkimuksen puolelta, niin haluatko Elina vetää jotakin yhteen? Joo, jos mä näen jotain. Tämä on niin pienelle tämmöinen. Niin, no niin. Eli siis meidän täytyy kerätä sitä tietoa näiden asiakkaiden hyvinvoinnissa tapahtuneista muutoksista. Ja tämä kuulostaa ehkä itsestään selvältä, mutta vitsi, tämä on hankalaa. Tämä on ihan todella, todella vaikeaa. Koska tätä tietoa ei saa valmiiksi mistään rekistereistä, koska sinne rekistereihin ei kerätä mitään vertailukelpoista strukturoitua tietoa millään validoiduilla mittareilla, vaan sinne kirjoitetaan narratiivisessa muodossa asiakaskertomusta. Ja jos halutaan arvioida vaikuttavuutta, niin sitten pitää tehdä erillinen tiedonkeruu. Ja tämä on hankalaa, koska lastensuojelussa ja sosiaalityössä ei ole perinteitä tällaisten mittareiden lomakkeiden täyttämiseen. Mutta kokemukseni nyt on, viime vuodelta olen kyllä tehnyt tätä sitä ennenkin muun muassa Kuntaliitossa, mutta viime vuonna näistä pilottipaikkakunnilta, siis siinä oli suurta vaihtelua. Osa työntekijöistä suhtautui tähän todella myönteisesti ja koki, että tämmöisen perheen elämäntilannetta kartoittavan lomakkeen täyttäminen työntekijän näkökulmasta ja sitten vielä näiden lomakkeiden täyttäminen yhdessä asiakkaiden kanssa, niin oli siis todella hyödyllistä ja auttoi myös se työntekijän jäsentämään sitä, että missä mennään ja mitä yritetään tehdä. Ja myös ehkä niin kuin toimi tämmöisenä keskusteluvälineenä lapsen kanssa työskenneltäessä. Mutta sitten osalle tämä tuntui vaan niin kuin ylimääräiseltä kuormitukselta. Eli siis tämän aineiston keräämisessä niin on siis sekä asenteisiin liittyviä haasteita, mutta myös siis tietenkin siihen asiakasmäärään liittyviä haasteita. Että jos niitä asiakkaita vaan kerta kaikkiaan on 2, 3, 4 kertaa enemmän kuin suositeltu, niin ei tietenkään tällaiselle ole aikaa. No niin. Sitten me tarvitaan siis tietoa siitä, että se paikkakunta, jossa sitä hyvinvointitietoa kerätään, että mitä siellä on tehty, mitä siellä se systeeminen malli on. Koska siis se voi olla 20 eri asiaa riippuen eri paikkakunnasta. Sen takia on erinomaista, että meillä on nyt ihan kohta, tulee painosta sitten tämä kansallinen kuvaus tämän mallin ydinelementeistä, jotta tutkijat voisivat arvioida, että kun he on kerännyt paikkakunnalta X oman aineistonsa, niin he voi arvioida, että mitä siellä paikkakunnalla X on tehty, mitä siellä se systeeminen malli on verrattuna siihen kansalliseen malliin. Ja sitten mitä, jos ne on kerännyt sen paikkakunnalta Y, niin mitä siellä se on verrattuna siihen kansalliseen malliin ja miten nämä suhtautuu toisiinsa. Että on olemassa yksi sellainen standardimalli, vaikka se olisi pelkästään paperilla, vaikka se ei mikään paikkakunta ei soveltaisi sitä just sillä tavalla, niin meillä on ainakin joku vertailukohta, että me tiedetään, että miten nämä suhtautuu toisiinsa. Sen takia olen tosi iloinen siitä, että saatiin tehdä tämä työpajaprosessi yhdessä THL:n asiantuntijoiden ja muiden kansallisten asiantuntijoiden kanssa, jotka tätä mallia on nyt sitten kehittänyt ja levittänyt, ja saatiin nyt sitten koottua yhteen asiakirjaan joku semmoinen tilannekuva tällä hetkellä systeemistä mallista. No niin, ja sitten sen lisäksi sitä aineistoa pitää kerätä jostain niin kuin vertailutiimistä tai vertailutiimeistä. Eli siis vaikuttavuuden arviointi ei sit koske ikinä pelkästään sitä uutta interventioa, josta ollaan kiinnostuneita, vaan myös sitä niin kuin vanhasta tai perinteisestä tai tavanomaisesta service as usual -työstä pitää myös kerätä tietoa. Koska siis tutkijan lähtökohtahan on nollahypoteesi, se, että täällä uudella ja vanhalla tavalla ei ole mitään eroa, kunnes toisin todistetaan. Mutta sen takia täytyy kerätä tietoa niistä molemmista. Jos kerää vaan toisesta, niin ellei sitten edusta single case study -menetelmiä, mutta perinteisesti yleensä, jos lukee vaikuttavuusarviointeja, artikkeleita, niin on jonkinlainen kontrolloitu koeasetelma. Joo, eli siis paljon työtä, että saadaan kerättyä tämä empiirinen aineisto. Ja ehkä lopuksi sen haluaisin sanoa, että siis vaikuttavuuden selvittäminen on toisaalta siis, se on työlästä ja se on tutkijan painajainen, niin kuin Elinan kanssa molemmat se on omalta osaltamme saatu todeta. Mutta sitten toisaalta, kun se on kuitenkin niin kiinteä osa siis myös jokaisen ammattilaisen työtä ja haluaisin itse nähdä nyt tämän esimerkiksi systeemisen mallin kohdalla sellaisen mahdollisuuden, että kun on tämmöinen laajempi monitoimijainen tiimi siinä mukana, on esimerkiksi perheterapeuttista ymmärrystä ja näkemystä, että tällaisten yksi näistä menetelmistä, joita tässä katsausprosessissa käydään läpi, on tämmöinen
yleinen perheterapiassa käytetty tällainen myönteisen muutoksen edellytyksiä kuvaava skore nimeltään. Mä ajattelen, että näissä on myös hirvittävän hyvää potentiaalia, paitsi tämmöisen niin kuin, vertailutiedon, mutta myös ihan asiakastyön käytänteiden systeemisen mallin ylläpitämisen ja sitten sen niin kuin, tiimin systeemisenä pitämisen kannalta. Osalta me kiitämme nyt tästä. Meillä on tässä muutaman minuutin verran aikaa, niin Jukka ottaa varmaan. Jos on kysymyksiä, niin niitä saa esittää ja sitten voidaan myös pitää semmoinen reflektio ja pieni porina tässä vaiheessa päivää.